Hyvää huomenta kaikki. Kongin lyö 9. Pyydän, että yleisö siirtyy mielellään tänne eturiviin, niin täällä on vähemmän yksinäistä. Itsestäni ja Interquestistä lyhyesti. Tosiaan oma nimeni on Ville Österlund ja olen Interquestia pyörittänyt 15 vuotta. 10 vuotta ollut ulkomailla, 5 eri maassa, pääosin Lontoossa, ja siellä on meidän toinen konttori. Ja tällä hetkellä katsotaan kovasti itään, jos saataisiin Singaporeen toimisto pystyyn. Meitä on noin 20 ihmistä, ja mitä me tehdään, niin on juuri se, mikä on tämän päivän agenda, eli tuodaan asiakkaat ja sidosryhmät siihen liiketoiminnan ytimeen, ja asiakkaita ymmärtämältä, heitä osallistamalta, luodaan uusia ideoita, konsepteja, liiketoimintaa. Hyvä. Tosiaan mulla on nämä 3 takeawayta, mitä mä ajattelin esitellä tänään. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin katsotaan tätä lukua. Toi on luku, joka esittää, että kuinka moni tuotelanseerauksesta epäonnistuu ensimmäisen vuoden aikana. Eli aika pieni prosentti tuotelanseerauksista onnistuu, vajaa 10, vähän riippuu missä kategoriassa mennään, jotkut puhuu 3 tai 5. No nyt en ole itse laatinut mitään sen kummempaa poliittista manifestoa tai pamflettia niin kuin tähän ajanhetkeen kuuluu, mutta Suomessa kun ollaan, meillä on vähän resursseja, me ollaan globaalissa markkinassa, niin meillä ei ole varaa tämmöiseen lukuun, jos me halutaan tulevaisuudessa menestyä. Meidän pitää parantaa tuota lukua, tehdä asioita tehokkaammin, fiksummin, jotta me voidaan menestyä globaalissa kilpailussa. No, miten tätä prosenttia lähdetään parantamaan? Mielestäni aika hyvän vastauksen tähän saa, kun katsoo, mitä globaalit toimitusjohtajat eri maissa ajattelee, että mistä se tulevaisuuden kilpailuetu synnytetään. Ja tämä on muutaman vuoden takaa 1700 toimitusjohtajan haastattelu IBM:n toimesta. Ja siitä näkee hyvin vahvasti 3 päätekijää. Ja katsokaa, siellä ei ole yhtään prosessioptimointia, toimitusketjun virtaviivaistamista, vaan nämä kaikki liittyy co-designiin hyvin vahvasti. Asiakkaat pitää tuntea, heidän kanssa pitää tehdä vahvemmin yhteistyötä, partnereiden kanssa pitää tehdä yhteistyötä. Ja sitten klisee, mutta yrityksen oma porukka on edelleen se suurin voimavara, ja sieltä se kilpailuetu myös haetaan. Ja ensimmäinen asiakasosallistamisen co-designin takeaway mun mielestä on se, että siitä syntyy todistettavaa kasvua. Katsotaan muutamalla esimerkillä, mitä yritykset on saanut aikaan. Tässä on Procter & Gamble, kaikille brändinä tuttu. Sehän lähti liikkeelle, oliko se James Gamble ja William Procter 1800-luvun puolenvälin jälkeen. Toisella oli kynttiläbisnes ja toisella oli saippuabisnes. Ja he koki, että jos me laitetaan meidän hynttyyt yhteen, niin me saadaan sitä samaa raaka-ainetta, mitä näissä molempien valmistuksessa tarvitaan, niin huomattavasti edullisemmin. Ja siitä lähti P&G-yhteistyö teollistumisen vallankumouksen auringonnousun aikaan. Ja P&G kasvoi aivan huikeata vauhtia aina sinne 2000-luvulle asti eri puolilla. 2000-luvun alussa niin P&G:n kasvukäyrät rupesi laahaamaan ja niiden on hirveän vaikea löytää uutta kasvua liiketoimintaan. Sitten ne lähti miettimään sitä, että miten sitä uutta kasvua, uusia aluevaltauksia lähdettäisiin tekemään. Ja ne palasivat tavallaan tähän heidän historiaan, Procterin
ja Gamblein historiaan tehdä yhteistyötä. Ja he perusti tämmöisen Develop and Connect, tai Connect and Develop yhteisön, johon he kutsu heidän tavarantoimittajia, jälleenjakelijoita ja kaikkia, jotka osallistuu siihen palveluketjuun. Ja ideana oli se, että 2000-2005 välillä niin puolet Procter & Gamblein uusista innovaatioista, tuotelanseerauksista, niin tulisi tämmöisen partnerikollaboraation kautta. Ja ideana oli tietysti saada kustannussäästöjä, hakea ulkopuolista näkemystä ja ajatusta sen liiketoiminnan kehittämiseen. Tulokset on aika huikeita. 35% jo vuonna 2006 niin Procter & Gamblein revenuesta niin tuli nimenomaan tämän partner-kollaboraation kautta. Ja tämä on tosi hyvä esimerkki siitä, että miten innovointi, asiakkaiden, sidosryhmien osallistaminen niin tuo uutta kasvua. Organisaatioille se tietysti asettaa uusia haasteita. Ensimmäisenä kohtana on myöntää se, että meillä on hyviä ideoita, mutta kun me menemme meidän partnereihin, niin saamme vielä parempia ideoita. Ja tämä on iso haaste monelle organisaatiolle tavallaan niin kuin lähteä myöntämään sitä ja sitten rakentamaan sitä organisaatiota tämmöisen avoimen innovoinnin ympärillä. No sitten toinen esimerkki liittyy tähän henkilöstön mukaanottamiseen. Niin tämä oli itse asiassa tästä IBM Studista, niin he oli haastatellut eri yritysten toimareita ja siinä oli silloinen Shellin toimitusjohtaja Peter Voser. Ja hän puhui tästä innovoinnista sillä tasolla, että se on niin kuin, ei ainoastaan niiden niin kuin valkotakkisten labraihmisten juttuja, vaan se on jokapäiväistä asioinnin havainnointia ja ihmisten kuuntelemista. Ja hän antoi mulle tässä haastattelussa mun mielestä tosi hyvä esimerkin. Heillä oli tämmöinen mopoöljy, joka oli lanseerattu Thaimaassa. Ja se tuote ei käytännössä myynyt lainkaan. Ja sitä ihmeteltiin kovasti, että miksi, kunnes sitten aktiivinen myyntirintama niin lähti selvittämään sitä asiakkailta, että minkä takia tämä mopoöljy ei myy lainkaan. Ja palaute oli se, että näissä mopoissa Thaimaassa niin se öljysäiliö niin on vajaan litran kokoinen, se on noin 0,75 litraa. Ja tämä purkki, jota ne myi kaupoissa, niin oli litran kokoinen. No, laitettiin kaksi asiaa yhteen, tiputettiin purkin kokoa 0,75 litraa ja mitä tapahtui? Valtava myynnin kasvu, puhutaan 80% kasvusta. Tämä on mun mielestä valtava hyvä esimerkki tämmöisestä ruohonjuuritason havainnoinnista ja asioiden yhdistämisestä, jolla voidaan tuoda merkittävää kasvua liiketoimintaan. Sitten toinen takeaway mun mielestä tästä co-designista, tämä on ehkä pikkusen hankalampi teema, mutta on se, että kaikki mitä me tehdään asiakkaiden ja sidosryhmien kanssa, niillä on erittäin vahva markkinoinnillinen vaikutus. Ja mun mielestä yhtenä parhaana keissinä niin toimii tämä Dellin keissi. Tämä on ainakin monessa brittiseminaarissa, missä on ollut puhumassa, niin on ollut kovasti käytetty ja sieltä vähän lainannut esimerkkejä tähän. Mutta siis 2000-luvun puolessa välissä niin Dell oli erittäin syvässä suossa. Heidän tuote ei myynyt ja se oli hirveän huono. Ja kun puhuttiin tietysti tämmöisestä niin kuin teknisesti aktiivista ryhmästä, niin ihmiset lähti kirjoittamaan paljon Dellistä ja jotkut vitsiniikkarit jaksoi Dellin logonkin vääntää kokonaan uusiksi. Ja
silloin Michael Dell ja heidän markkinointijohtaja Mark Jarvis 2005-2006 rupesi miettimään, että mitä tälle pitäisi tehdä. Että heidän sosiaalisessa mediassa oleva niin kuin negatiivisuus oli 6 ja 70% välissä kaikista kommenteista ja tilanne ei ollut millään tavalla kontrollissa. Ja he keksi sitten itse asiassa yhden blokkarin esittelemänä. Tämä blokkari oikeastaan kirjoitti seuraavat Dellin 3 vuotta. Hän ehdotti, että ruvetkaa kuuntelemaan asiakkaita ja ottakaa niitä mukaan tuotekehitykseen. Ja jos ette osaa tehdä tätä, niin hän voi tulla teille töihin. Näin käytännössä tapahtui. 2006 vuosi tästä Dell-hellistä, niin Dell lanseerasi mittavan ohjelman, jossa he lähti osallistamaan näitä blokkaajia, jotka oli kirjoittanut paljon Dellistä, haastatteli niitä insinöörien kanssa, kyseli, että mikä siinä tuotteessa on vikana, perusti erilaisia vikejä, jossa nämä aktiiviset blokkarit, jotka oli teknisesti orientoitunut, niin pystyi jakamaan kokemuksia Dellin insinöörien kanssa. Siitä vuosi eteenpäin, 2007, Dell perusti IdeaStorm-nimisen verkkoyhteisön, jossa he kutsuivat asiakkaat luomaan ja ideoimaan uusia palveluita. Ja siellä on noin 1 miljoona ihmistä käynyt viimeisten vuosien aikana ja kymmeniä tuhansia ideoita ja satoja niistä on toteutettu. Myös asiakaspalvelu ja mittarit muutettiin hyvin vahvasti. Heidän asiakaspalvelussa aikaisemmin mittari oli ollut se, että kuinka nopeasti asiakaspalveluun soitettu puhelu niin siirretään eteenpäin, eli mitattiin tavallaan sitä puhelun kestoa, mutta ei mitattu sitä, että kuinka pitkään kesti, että se ongelma ratkaistiin. Ja tässä tapauksessa niin se johti siihen, että kaikki call centerissä otti puhelun vastaan, niin siirsi sen aina kaverille, jolloin syntyi hyvännäköistä jälkeä puhelukestoissa, mutta asiakkaan ongelma ei koskaan ratkaistu. Tämän tyyppisiä asioita ne lähti tekemään ja vaikutukset on hurjia. Sosiaalisen median kommentoinnit niin tipahti 3 vuoteen negatiivisesta positiiviseen. He keräsivät tuon IdeaStormin kautta yli 500 implementoitua ideaa. Nyt taitaa olla, eilen kävin siellä, niin taisi olla 545 ideaa, jotka on viety markkinoille. Esimerkiksi noiden läppäreiden taustavalot, kun on noissa keyboardeissa, niin on täältä IdeaStormista. Ja heidän avainsegmenteissa niin asiakastyytyväisyys nousi 25%. Eli tässä on aika vahvaa evidenssiä siitä, että miten asiakkaiden kuuntelu vaikuttaa tämmöisiin niin kuin markkinoinnin mittareihin. Ja Mark Jarvis onkin sanonut, että asiakkaiden kuuntelu on heille täydellistä markkinointia. Sitten 3, ollaan vähän alustaa Riston puheenvuoroa, niin on se, että asiakkaiden osallistaminen ei ole joku markkinointitemppu tai niksi jossain välissä tuotekehitystä tai palvelulanseerauksen jälkeen, vaan se on kokonainen filosofia ja prosessi, joka kulkee aina sieltä ideoinnista ja aina sen tuotteen alasajon poistamiseen markkinoilta. Ja tämä on myös yksi kohta, mitä mun mielestä tosi monessa yrityksessä ei vielä täysin ymmärretä. Mä saan monesti puheluita, toivon, että saisin näitä harvemmin, mutta puhelu suurin piirtein menee näin. Tässä on Repe, moi, meidän tuotelanseeraus ei oikein myy. Nyt kannattaisi varmaan kysyä niiltä asiakkailta. Me tehdään näitä tutkimuksia tai hutkimuksia, jos vähän riippuu, jos on lennokas ihminen puhelimen toisessa päässä, ja sitten kysytään, voidaanko tulla käymään. Ja tämä on hyvin tyypillinen, ei Suomessa, mutta myös Englannissa ja monessa muussa paikassa, missä on asiakkaiden kanssa keskustellut, niin tilanne, että tämä
asiakkaiden kuuntelu ja osallistaminen ne on vähän tämmöistä palokuntamaista toimintaa, jossa silloin kun tulipalot syttyy, niin niitä käydään sammuttelemassa, mutta ei ole mietitty sitä prosessia alusta loppuun, että missä kohtaa asiakkaita kannattaisi osallistaa. Tähän mä oon yrittänyt kuvata tätä, että omasta mielestäni tuossa markkinoilla olossa niin suomalaisissa yrityksissä ja muissa yrityksissä niin se homma on aika hyvin hallussa. Eli on erilaisia NPS-mittareita ja muita, joilla pyritään kapturoimaan sitä asiakaskokemusta. Mutta kun siitä mennään taaksepäin, niin tämä koko go-to-market-vaihe niin on tosi monessa organisaatiossa ihan yksittäisten ihmisten tämmöistä luovaa harrastetoimintaa, jota ei ole vielä kunnolla prosessoitu. Ja co-design itselleni tarkoittaa nimenomaan tätä koko elinkaarta, aina sieltä niin kuin tuotteen luomisesta markkinoille menoon ja sen jatkokehittämiseen, jolloin tästä tulee tämmöinen jatkuva sykli. Ja tämä vaan niin kuin tarkoittaa sitä, että sun pitää hyvin vahvasti niin kuin ymmärtää, selvittää, vahvistaa niitä sun hypoteeseja ennen kuin sä lähdet markkinoille. Ja sitä kautta sä pystyt tekemään merkittävää säästöä siinä tuotekehityksessä ja sä pystyt merkittävästi parantamaan sitä lopputulemaa, sitä 90% epäonnistumisen lukua ja pystyt lanseeraamaan menestyvämpiä tuotteita. Mä yritin etsiä jotain suurta ajattelijaa tähän loppuun. Tämä meni vähän Hollywoodin puolelle, mutta tämä mun mielestä kuvaa hyvin tätä niin kuin asiaa. Eli se, mitä me tänään tehdään, niin on tosi oleellinen vaikutus siihen lopputulemaan. Ja tästä Risto oikeastaan tulee jatkamaan, että millaisilla asioilla me voidaan ne asiakkaat ottaa huomioon ennen kuin se on liian myöhäistä. Kiitoksia.